Kattukaa, täällä ei ole mitään nähtävää. No joo, oli vähän huono ruotsalaisvitsi. Kokeillaan tämmöstä koko kansan yhteislaulua, johon kaikilla pitäisi riittää ääniala ja kaverilla kans. Otetaan helppo alku. Kaikki ne, joilla on oikea käsi, nostakaa oikea käsi ylös. Vammaiset 99 liittykää. No, aika relaasti menee. Kokeillaan vielä se, että tulee se vasen käsikin mukaan. Tuo vähän kävelisi ja purisi purkkaa yhtä aikaa. Nyt se vaikeus, että pitäisi vielä laulaa. Janne, muutkin saa laulaa. Ei tää etene tästä yhtään mihinkään, niin kuin te kaikki laulaa. Matala maa. Yksin mä täällä vaellan. Ei yhtään ystävää. Maan alla ikinä näe. Asia täällä lohduttaa. Se, että itseltänsä edes saa, on kaksineuvoinen. Olen vain mato. Matala maa. Kai joskus jonkun nähdä mä saan. En ketään oo mä tavannut. En ketään olen nähdä saanut. Vain yksi asia täällä lohduttaa. Se, että itseltänsä edes saa, on kaksineuvoinen. Asia täällä lohduttaa. Se, että itseltänsä edes saa, on kaksineuvoinen.
Koskelin soittimet ynnä muut naisvaltaiset alat. Heikki. Moni on kuullut turkisten vapauttajista. Seuraava on laulu siitä. Lumihankkeen upottavaa. Askel jonka ja kuuluu eläinten vapautusrintamaan. Sakset kädessään hädipii häkkijonojentaa. Pian merkillistä tapahtumaa hän todistaa. Hirveä kuina käy häkensä naalien, urokset temmeltävät naraita haalien. Kaikki tämä tuoksussa hapan kaalien, hiljasta kiimassa metelitä valien. Naaliseksiä, naaliseksiä, naaliseksiä. Hyperissä hiljaa rautasaksen terävarmerkkoon metalliseen. Nyt rintamamies osallistuu juoneen pirulliseen. Mutta kas kummaa, ei naali häkistä pois joudakaan. Metsän minossa ei enää jouda naimaan. Hirveä kuina käy häkensä naalien, urokset temmeltävät naaraita haalien. Kaikki tämä tuoksussa hapan kaalien, hiljasta kiimassa meteliltä valien. Naaliseksiä, naaliseksiä, naaliseksiä. Hirveä kuhina käy häkensä naalien, urokset temmeltävät naaraita haalien. Kaikki tämä tuoksussa hapan kaalien, hiljasta kiimassa meteliltä valien. Naaliseksiä, naaliseksiä, naaliseksiä. Kakkosen, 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 kakkosen. Naaliseksiä, naaliseksiä, naaliseksiä. Naaliseksiä, naaliseksiä, naaliseksiä. Olkaa hyvä. Moni on varmaan kuullut paikasta nimeltä Kärsämäki, mutta kuinka moni myöntää käyvänsä siellä säännöllisesti? Te ootte ihan perseistä. Älä jää kuselle Kärsämäelle.
vaikka kupla on otsassa. Kiitos. Nähdään huomenna. Olkaa hyvä. Oulussa on ihan vitusti puluja. Seisoskelin mä parvekkeellani, kun parvipuluja lensi ohitseni. Ihmettelin niiden ilakointia. Ilakointia, joka muistutti no, eläinkirjan sitten avasin ja lukiessani sen asian huomasin, että se ei ole lainkaan harvinaista. Siinä sanottiin, että kaikki kaselit ja kaikki norsut, kaikki naalit, kaikki liskot, kaikki tiikerit ja kaikki papukaijat ja kaikki lentokalat ja kaikki perseet, naamat ja kaikki ihmiset, jotka lähtee kuumille. Eri versiohaareita löytyy on punaiset ja siniset ja rumanpinkit ja mustat ja on teekkareita ja on okailejetkeja ja on okailekissoja ja on ehkä vakalainen, ehkä yksi vakalainen. Kovin löyhässä ovat näinä nykyaikoina. Kaikki punapersepaviaanit harrastaa lähdin sitä sitten VPK:hon kävelemään. Rientoja opiskelee parveen pongailemaan. Muistui mieleen tää puluparvi siellä parvekkeella. Ei oo paljon ero niin tavas kuheralla. Kun katson illan kauneita naista, mä huomaan, että Pettikin on harvinaista. Sitä tapahtuu enemmän kuin Ilta-Sanomat kirjoittaa.
Sitä elämät ja ihmiset kaikki harjoittaa. Kaselit ja norsut ja liskot ja naalit ja tiikerit ja papukaijat ja lentokalat ja virtahevot ja linnut, jotka seuraavat virtahevon selässä ja ne ötökät, ne syö sitä virtahevon selästä ja ne munat, jotka ne ötökät kuoriutuu, että ne menee siihen virtahevon sevään. No, näitähän on kuinka paljon. Ja kaikki basistit ja kaikki rumpalit ja kaikki kitaristit ja kaikki whatever. Ja tanssikoulutut. Ja toinen tanssikoulu tyttöjä. Ja toinen kitaristi ja kaikki me tässä lavassa tehdään ääniötä itsestämme. Helvetin hyvää minuuttivauhtia. Osallistuvaa toki. Kaikki punapersepaviaanit harrastaa. Harrastatte sitä. Seuraavan biisin sponsoroi Lapin Kulta Koff ja mikä se yksi oli? Karhu. Joo. Kaadu heti sen likasen pään. Ei yhtä väärää numeroa peli sallinut. Pelaajat oli lisko siinä mä valinnut. Voitkissa tein niin ja joudut juomaan ja joudut känniin. Herään luo! Väärä numero! Sanoi! Väärä numero! Se sanoi! Väärä numero! Väärä numero! Kaikki huutaa kasmasiini. Kaikki huutaa histamiini. Kaikki huutaa kasmasiini. Kaikki huutaa liskon viini. Kun elämä helvetti olisi syyt aika siellä liskon verkko kiinni jäi. Oli tuoputtelut tilu akvaariosta liskon ei löydy tätä ulos. Ja huoputtelut tulos on huono pelitulos.
kun rytmiä ja heilutetaan. Tässä on kun suutaan ja sitten hakitaan me humalaan. Nosta kädet ylös ja pane silmät kiinni. Mennään yhteensä hukkaan. Asioita keikkaavan hallintaan, niin on lisätä enttä ja päästä nirvanaan. Tässä noin. Väärä numero. Väärä numero. Väärä numero. Yo. Eiku. Fuck that. Varmaan moni tietää semmosen brittibändi kuin Blur. Ne ovat kopioineet tän seuraavan biisin suoraan meiltä. Loserit. On suuni kuivaa, sitä janottaa. Sen sisäs himo. Amon ottaa. Se sisäs himo. Ottaa mun ottaa. Oh no. Olkaa hyvä. Pitäis tää Heikin kanssa semmonen kaunis balladi. Jos ootte ihastunut johonkin naiseen
jos olet nainen ihastunut mieheen, jos olet mies ihastunut mieheen ja jos olet nainen ihastunut naiseen. Älkää hakeko sitä tanssimaan tämän biisin aikana. Nimikkobiisi Hiljainen kiima. Saapuu pussini kalsejaan. Hiipii silmä luomeen punottavaan. Voi kuinka kaunista, minä pyörryn. Yö kulkee tastin bussin eturenkaiden. Matkalla kohti laivaan väsyneiden. Tässä bussissa väsähtäneiden niin kovin kiusaa läsnäolo nuokkuvien päiden. Ei rauhaa saa, sillä kiima täällä hieviskelee. Se kauniita sanoja korvaani kuiskuttelee. Ohi vilahtaa jo pirun monta kaupunkia, mutta ajattelen
Se oli meidän bändin nimikkobiisi. Joo. Uusi tulokas. Ihan uusi biisi. Tää tehtiin 2 sekuntia ennen kuin nostin lavalle. No tehtiin se vähän kauemmin aikaa. Seuraavaksi Iljanin Kim haluaa pyytää lavalle Sommerfield Basicsin legendaarisen laulajan Janne Salmila! Alias Lisko! Kiitos. Kiitos Lisko Janne.